No niin, vihdoinkin tuli sohvalle sen verran tilaa, että meikäläinenkin mahtuu tänne. Eli hello sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on maanantai ja tulevana perjantaina sekä lauantaina juostaan Himos Winter Trail tapahtumassani useampiakin matkoja. Mä oon menossa sinne juoksee perjantaina 13 kilsaa, se niin sanottu yöjuoksu, joka alkaa ilta 8:00. Ja sitten lauantaina niin 12 starttaa 25 kilsaa, eli vedetään se sama yölenkki, mutta kahteen kertaan. Mä oon pakkaillut tässä pikkasen sitä varten tavaroita, tai oikeastaan käynyt niitä niinku läpi, niin mä ajattelin, että mä tarjoilen teille tässä samalla videon ja käyn läpi, että mitä mun lähtee sinne messiin. Käydään ensin ton yöjuoksun, eli sen iltajuoksun 13 kilsa varusteet ja sitten sen pidemmän lisäykset. Ja aika pitkälti samoilla kamoilla meen, mutta toki sitten siihen pidemmälle niin tulee vähän jotain lisää. Mistäs me aloitettais? Aloitetaan vaikka ihan pohjalta, eli bokserit. No sitten on tietysti sukat. Sitten riippuen pikkasen, minkä verran siellä on pakkasta vai onko plussaa, niin paita, pitkähihainen T-paita. Joko ohut tai sitten vähän paksumpi. Ja paidan päälle tulee niin ihan vaan tuulitakki. Se riittää aivan mainiosti. Sinne ei niin kovaa pakkasta ole luvattu, että siellä tarvitsisi mitään paksumpaa takkia. Sitä kun juoksee, niin pärjää aivan hyvin. No sitten, juoksuhousut. Nämä on talvimallia. Nämä on erittäin hyvät. Näissä on pikkasen paksummat nämä etumukset tässä, niin näillä on kiva juosta talvipakkasella. Hanskat. Hanskat pitää olla tietenkin. Sitten on säärystimet. On muuten heijastavat säärystimet. Aika mageet. Kyllä kelpaa. Sitten edelleen riippuen vähän pakkasesta ja ehkä pikkasen fiiliksestäkin, niin joko pipo tai sitten panta. Ja sitten on vielä kaulalle niin tuubihuivi. Erittäin hyvä. Monikäyttöinen. Se voi vetää lärvi eteen tai päähän tai siihen voi niistää tai ihan mitä vaan. Kyllä te tiedätte. Tuubihuivi. Sitten yksi tärkeimmistä. Kengät. Mä lähden tonne tänä vuonna VJ:n nastakengillä. Mä oon nyt näillä aika paljon tässä juoksennellut erinäköistä lenkkiä ja treeniä ja nää on osoittautunut siis todella hyviksi. Näistä löytyy muuten semmonen testivideo. Käykää tsekkaa sitä tämän jälkeen, jos et ole vielä sitä kattonut. No sitten, koska me juostaan pimeässä, niin otsalamppu. Sori, jes. Eli otsalamppu ja sit mä otan ihan varuiksi siihen niin toisen akun mukaan. Sitä tuskin tarvii noin lyhyellä rypistyksellä, mutta otan silti. No sit on tietysti luottokapistus, eli suunnon urheilukello. Se tulee käteen. Sitten puhelin minigrip-pussissa, jotta se toimii, jos sitä tarvii käyttää. Tää ei ole pakollinen, mutta tykkää itse tosi paljon, eli siis numerolapun pidike, mikä tulee vyötärölle ja sitten tuohon saa numerolapun kiinni. Tosi jees. Sitten ne alkaa olla siinä, mutta tietenkin, jotta saadaan teille hyvää matskua sieltä baanalta, niin kamera ja vara-akku. Nyt on pöytä tyhjä, eli siinä oli sen 13 kilsan yöjuoksun kaikki varusteet, mitä meikäläinen pukee päälle. Eli siihen en ota mitään juoksuliiviä tai juomapulloja tai lisää energiaa tai mitään. Se menee ihan niinku iltalenkkinä kamera kädessä juosten ja fiilistelle. Mutta seuraavan päivän juostaa se 25 kilsaa ja siihen otan noin kaikki edellä mainitut sekä seuraavat jutut. Juoksuliivi ja liivin kyytiin, niin varmaan yksi pullo vettä ja kaksi pulloa urheilujuomaa. Yksi menee tonne selkämykseen ja kaksi pulloa menee tähän eteen. Ei vähän lopu kesken. Siellä on toki huoltopisteitäkin matkalla, mutta mä tykkään käyttää omia urheilujuomia. Sitten ei tarvitse pysähtyä tai muuta ja tietää mitä juo. Liivin kyydissä kulkee sitten vielä aina vähän niin kuin varuiksi, niin luottojutut linolla. Kuten aiemmilta videoilta tiedätte, niin mä en lähde ilman linolaa mihinkään. No sitten
avaruuslakana. Ihan vaan, jos itselle tai jollekin muulle sattuu jotain, se tuo mukavasti lämpöä. Ensiside, sama juttu. Jos menee nilkka itsellä tai jollain muulla juoksijalla, niin siitä on yllättävän kiva apu siellä skutsissa. Nenäliinoja. No, niitä nyt voi tarvii milloin mihinkin. Pikkasen lisää energiaa, koska meikäläisellä menee ainakin siinä 2-5, niin kyllä siinä joku 3 tuntia menee. Niin kiva, siellä on pikkasen olla urheilujuoman lisäksi, niin jotain naposteltavaa. Ja sit mulla oikeastaan aina niin liivin taskussa muki ja aiemmilta videoilta tuttu taikapussi, jossa on siis vähän savettia ja laastaria ja vähän suolaa ja on täällä joku särkylääkekin. En ota särkylääkettä juostessa, mutta jos jotain sattuu, niin sit voi ottaa sen särkylääkkeen, niin pääsee sieltä metsästä pois. Siinä oli kaikki varusteet, mitä meikäläisellä lähtee noille molemmille matkoille mukaan. Laittakaa hei jotain kommenttia, jos jää jotain kysyttävää tai jos oli jotain epäselvää tai näin päin pois. Sitten tähän loppuun vielä muutama vinkki, jotka pätee oikeastaan kaikkiin juoksutapahtumiin, missä käytte. Muistakaa leikkaa varpaankynnet mielellään pari päivää ennen sitä tapahtumaa, eli ei tapahtumapäivänä, vähän aikaisemmin. Nänniteipit, niitä mulla ei ollut nyt esitellä tossa, mutta etenkin vähänkään pidemmillä matkoilla, niin ne on todella jees. Muistakaa tsekata hyvissä ajoin niin tapahtuman ohjeet ja säännöt, sekä tietysti aikataulu, jotta tiedätte monelta se lähtee, missä pitää olla, koska maali sulkeutuu ja näin päin pois. Tarkistakaa ne omat varusteet hyvissä ajoin. Kattokaa, että teillä on kaikki on kunnossa. Miettikää, mitä te tarvitte. Ja älkää lähtekö sooloilemaan sinne tapahtumaan niin varusteiden tai energioiden kanssa, vaan käyttäkää niitä, mitä olette käyttänyt treenatessa, lenkeillä. Niin ei tule sitten niitä ikäviä yllätyksiä, että vatsapetti tai joku varuste ei toimi, tai kenkä hiertää tai ihan mitä tahansa. Eli ei sooloilu. Menkää niillä tutuilla ja turvallisilla jutuilla. Niin varusteiden kuin energioidenkin suhteen, niin sitten siitä tulee hyvä. Siinä oli varmaan meikäläisen vinkit tulevalle Himos Winter Trailille. Kiva, jos jaksoit katsoa tänne asti. Jos tykkäsit, niin pistä peukaloa ylös. Jos haluat katsella tämän tyyppistä matskua jatkossakin, niin tilaa ihmeessä kanava. Ja edelleen, jos jää jotain kysyttävää mielen päälle, niin jätä kommenttia tonne alas. Mielellään lueskele ja vastaile. Ja ei muuta kuin hyviä lenkkejä ja treenejä kaikille. Ja toivottavasti nähdään Himoksella. Jos sulla ei ole vielä nimilistassa, niin tsekkaa se, että joku peruutuspaikka jollekin mukavalle matkalle ja lähde juokse. Et varmasti pety. On meinaan todella nätti tapahtuma. Jes. Ei mitään. Se on seuraavaa kertaa ja seuraava video. Moro!